Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle. Tänään kun kuvaan tätä, niin on lauantai 27.9. ja me ollaan tänään menossa jatkamaan tuonne Tattarisuolle siihen samaan tai eteenpäin siitä, mistä tuossa pari viikkoa sitten käytiin siellä ja tein sieltä sen edellisen videon ja aivan hurja määrä sitä roskaa tuli silloin sieltä. Silloin me oltiin kahdestaan, nyt meitä on vähän useampi todennäköisesti tänään, mutta katsotaan montako. Mutta mennään jatkamaan ja jännityksellä odotan, että mitä sieltä metsästä tällä kertaa löytyy, koska viimeksihän sieltä löytyy vaikka mitä. Mutta sen pidemmittä puheitta. Kohta mennään taas ja kiitos sulle kun oot mukana ja ota kanava tilaukseen ja tykkää ja jaa kavereille ja sillä tavalla tuet meitä ja kanava saa sitten näkyvyyttä, niin saadaan tätä roskatalkoilun ja roska-asian iloista sanomaa sitten välitettyä sellaisillekin ihmisille, jotka ei vielä asiasta ole tietoisia, niin jaetaan tätä. Mutta nyt tässä on sen verran kyllä tätä liikenteen pauhua ja muutakin, että ei tämä pidempään nyt, mutta kohta sitten nähdään roskamerkeissä tuolla metsässä, niin let's go. No niin, eihän me päästy kuin tuosta polulta tänne metsään ja heti alkaa löytymään vanhaa roskaa, eli tämmöistä vanhaa muovikassia ja sen sisällä lasipulloja. Ja ottakaa ihan pieni hetki, kun mä pistän nyt hanskat käteen ja mulla on ihan tämmöiset viiltosuojahanskat, heilukaa vähän aikaa siinä mukana, niin mä saan ihan hanskat tästä käteen ja katsotaan, että mitä täältä lähtee nousemaan. Eli täältä nyt heti näkyy, tuossa on tuommoinen kohokuvioituna, tuonne Alko lukee, eli Alkon pussi on, tai siis Alkon pullo on tämä, ja ahaa, täällä on vanha viinapullo, sitähän se on. Eli vanha viinapullo oli siinä, täällä on varmaan metsien miehiä, oli täällä lisää varmaan viinapulloja. Eli olemme metsässä ja täältä löytyy vanhaa muovikassia ja vanhoja Alkon pulloja täältä sisältä. Toi punainen on selkeästi puun juurta, mutta katsotaanpas täältä, mitä täältä löytyy. Joo, täältä on tämmöinen erimallinen Alkon pullo, että terveisiä vaan Alkoon. Täällä löytyy vanhaa vuosikymmenten takasta tavaraa, mitä tänne on jätetty. Ja tätähän on metsässä paljon, eli ei kuuluisi metsään tämmöiset. No niin, täältä kun tommonen kiva sieni osuma on tossa, mutta nää ei ole nyt sit niin kivoja. Kattokaa täällä ihan rupes löytymään niinku täältä nousee tämmöstä muovia. Täältä nousee tämmöstä muovia. Ja täältä nousee tämmöstä. Eli tässä on oikein tämmönen ja mitäs täältä nousee? Kattokaa tätä. Siis näin, kun mä vedän. Ahaa, se ei edes lähteekö se vetämään, lähtee. Ja tämä on joku, oottakaas vähän. Kespet Oy, eristystekniikkaa vuodesta 1977. No tää nyt ei ole tietysti, siis osa täällä on just noin, mitä mä kuvasin tuossa, noi Alkon lasipullot ja noin, niin selvästi tämmöistä niin kuin metsien miesten jättämää jätettä. Mutta sitten nämä tällaiset, niin tuossa tämän metsikön vieressä tuolla on tommonen teollisuusalue, eli osa näistä on kyllä selkeästi sen näköisiä, että, ja kattokaa täällä, tämän näköistä, tätä nousee, tämmöistä, tätä muovia
nartsaa tällaista. Niin, eli tämän näköiset on kyllä sellaisia, ihan kuin ne olisi niin kuin tuolta teollisuusalueelta tänne käyty tuomassa, että nämä ei ole kyllä ihan yksityishenkilön jätteen näköisiä. Eli nyt näin. Tällaista roskaa löytyy luonnosta. Otan pienestä muovinkulmasta kiinni ja lähden vetämään, niin täältä tulee tämän näköistä muovimäärää. Eli en tiedä, mikä taho näitä on joskus tänne mahtanut luontoon työntää, mutta tämän näköistä muoviroskaa löytyy metsästä. No niin, ja seuraavaksi löytyy sitten tämän näköistä muovihässäkkää täältä, ja odottakaa ihan pieni hetki. No niin, virittelin tuossa välissä hanskat käteen, ja tämän näköistä muovia löytyy nyt sitten tällaista tää on selvästi noiden yritysten jäljiltä. Täällä on ihan hirveästi muovia ja nämä ei tänne vahingossa ole päätynyt. Eli tämän näköistä nyt sitten seuraavaksi. Sitten näen muuten, tuolla näkyy muovilusikka ja tossa näkyy muovia kiertyneenä tuohon oksaan tuolla. Eli noikin mä nappaan pois, mutta tää on ihan hirveätä, kuinka paljon täällä on muovia. Mutta jatketaan. No niin, en mä päässyt tämän pidemmäksi tuosta edellisestä paikasta. Kattokaa minkä näköinen. Eli täällä on ihan samaa, mustaa muovinartsaa, sitten tätä tämmöistä teollisuusmuovia. Niin, ja ne jatkuu niin kuin tonne. Tuolla välissä näkyy, täällä. Niin otetaanpa tämä nyt sitten seuraavaksi. Ja vieressä tuolla näkyy muovia, tuolla näkyy, tossa näkyy. Tää on aivan hirveässä kunnossa tää kaupunkimetsä, miten paljon täällä on jätettä. Mutta nämä otetaan tästä nyt seuraavaksi. No niin, no nyt mä oon tässä metsän ja tämän teollisuusalueen rajamailla ja alueella tallentava kameravalvonta, niin joo, hyvä kun niitä roskaajia valvottaisiin. Mutta täällä olisi nyt niinku tämän näköistä muovia, ihan siis kuorutettuna tämä maa tällä muovilla. Ja nyt ei kyllä roskapihdeillä ei tee mitään. Tonne on muuten heitetty. Tekee sittenkin pihdeillä. Niin Jusko pääsin sanomasta, että roskapihdeillä ei tee mitään, niin niillä tekee sitä, että saadaan täältä rikkinäinen oluttölkki. Sitten täällä on muovia. Muovi meni sinne ja lisää muovia. Kuka ja miksiköhän tänne on käyty tätä? On nyt vähän vaikea kuvata, kun toisella kädellä yrittää saada näitä roskia täältä pois. No, siellä on joka tapauksessa muovia enemmänkin, mutta täällä tehdään niin, että mä pistän nämä pihdit pois. Ja mä alan nyt vetämään tästä. Niin näette, että todellakin mä tarkoitan tätä, että tää on kuorrutettu muovilla tämä maasto. Aivan muovilla kuorrutettua maastoa. Katsokaa. Puhdas suomalainen luonto, eikä ku. Ai, nyt lähti muovi lentoon. No, katsotaan. Mä näen, se on tuolla mun reppua. Nyt täällä rupesi tuulemaan reppuani kohti mentäessä, niin täytyy katsoa, että saadaan se pois. Oli sen verran kevyt muovin rieka. Kattokaa, miten
paljon täällä on tätä. Kasataan nää tähän, niin mä otan näistä sitten vielä kaikista kuvaa täältä. Eli tossa kertyy tommonen ja muovikassa tehdään niin, että ja täällä on niinku nyt mä huudan talkookavereille, että sit jos loppuu siellä hommat, niin täällä on aivan hirveästi muovia. No hyvä, että jos ei lopu, tai siis ei ole hyvä, mutta tarkoitan, että täällä, kattokaas tonne, tuolla muovii, näkyyköhän siihen kameraan, muovii, tonne. Eli koko tää alue on muovilla kuorrutettu. Mä vähän ihmettelen, että miten täällä on tätä näin paljon, koska tossa muutenhan voisi ajatella, että ja sitten täällä on tämmöistä tasasta lasia, mikä ei ole siis kierrätyslasia, vaan tämmöistä tasapintaista, vähän niin kuin ikkunalasien kaltaista. Et kun tuossa on kuitenkin toi aita tuohon teollisuusalueelle, niin tavallaan nämä ei ole tuulen mukana tänne voinut lentää. Kattokaa miten kamalasti tätä on. Nämä ei ole tuosta aidan yli voinut lentää tuulen mukana, vaan nämä on jollain tavalla nyt kyllä sitten muulla tavalla tänne nämä muovit saatu. Siis kattokaa. Eli tommonen muoviläjä meille tuohon nyt kertyy. Ja täältä, että miten nämä on tänne oikein päätynyt. En tiedä. Täällä on taas tätä samaa mustaa, tätä tämmöistä kiinnitys. Eli tollanen läjä pelkästään nyt tästä. Ja tuolla tosiaan täällä puskissa, tää on ihan täynnä muovia. Ja täälläkin jatkuu edelleenkin. Joo. No, mutta me jatketaan talkookavereiden kanssa nyt tätä alueen muovikuorrutuksen. Kattokaa. Tämän poistamista täältä ja otetaan vielä tosta kuva, että näin pieneltä alueelta tästä niin näin paljon muovia. Ja sitä on tuolla ihan toi puskan alus täynnä. No niin, meillä matka jatkuu, mutta otetaanpa tähän väliin tämmönen väliaikakuva. Eli tuolta metsästä niin ei olla lopettamassa siis vielä, mutta jätetään siksi aikaa ja avataan uudet säkit. Niin nyt on tommonen määrä säkkejä, siihen ilmestyi vielä viereen tommonen. Niin siis ihan kaikenlaista muovia, tällaista niinku
kelmun tapasta muovia. Nämä on varmaan kaikki, tätä on niin paljon tuolla, että tämän täytyy olla tuolta teollisuusalueelta tuonne luontoon karannut. Aivan valtavaa tällaista niin kuin, moneen kertaan ympärissä kelmutettua jotakin niin kuin tällaista kelmua ja sitten tällaista niin kuin paksua vanhaa teollisuus tämmöistä muovia ja sitten tätä mustaa tätä tällaista kiinnitysnarua, niin ja sitten on tuolla laseja ja metalleja vielä lisäksi, mutta niin me jätetään nämä nyt ykkösosa tähän ja jatketaan eteenpäin ja otetaan uudet säkit. Tää tämmöisenä väliaikatiedotteena. Aika paljon. No niin, me ollaan täällä edetty. Täällähän on ihan hirveästi kaikkea, mutta ei me nyt tommosia sentään ruveta täältä kyllä vetämään tuollaisia valtavia, mutta tämmönen pressu me voitaisiin yrittää saada, koska tää on nyt sen verran vanha, että tää hajoaa tuossa jo mikromuoviksi, niin saataisiin tää täältä pois, niin jos talkookaveri alkaisi vetämään tuolta ylös, niin nähdään, että minkä kokoinen. Siellä saattaa olla jotain muutakin kyllä kuin, okei, ahaa, se on noin pahasti hajonnut jo. Joo. No me saadaan tuossa toinen osa ja sitten tuolla oli joku muovikolahti tuolla joo, olisikohan sekin jostain täältä näitä teollisuusalueen rojuja. Mutta tuolla kolahti joku muovi tuossa sun vieressä, niin saatko sen pois? Ja jos mä vedän täältä tätä, toi oli tommonen. Niin, täällähän tää näkyy jo, että miten tää hajoaa, niin se hajoaa tällaiseksi mikromuovisilpuksi toi pressu. Tällaiseksi. Näkyyköhän siihen kameraan? Tällaiseksi tää hajoaa täällä. Meinaa koko ajan tippuu käsistä. Tommoseksi silpuksi. Joo, no. Ei mitään, me jatketaan eteenpäin. No niin, me tultiin eteenpäin täällä ja mitäs ihmettä täältä ojasta nyt löytyy. Mä oon tämmöisessä ojassa, tai me ollaan tämmöisessä ojassa ja täältä löytyy siis tommonen. Mitähän se täällä tekee? En tiedä. Sitten täällä on ahaa, tää ei ollutkaan kuin tämmönen pieni muovi, vaan mä ajattelin, että tässä on nyt isompikin läjää, mutta ei ollutkaan. Eli tämmöiset löytyy. Mutta kuvattaviin tuonne laitetaan ne sitten, niin meillä matka jatkuu täällä syksyisessä kaupunkimetsässä. Jes, jatketaan. Jos metsään haluat mennä nyt, sä takuulla yllätyt. Paitsi me ei kyllä yllätytä mistään. Talkokaverit nauraa selän takana. Me ei yllätytä mistään ainakaan tästä roskamäärästä, koska tätä roskaa on niin hirveästi ja me tiedetään se. Sen takia me täällä ollaan. Mutta hyvä idea talkokaverilta, sopii hyvin tämän päivän touhuihin. Ja kattokaa, miten jännittäviä löytöjä syksyinen metsä tarjoaa. Voi vitsi, että on hieno läjäsieni ja sieniperhe. Aivan uskomattoman upea. Siis voi että miten upea. En mä kestä miten upea. Kattokaa. Pehmeitä pötiköitä. No niin, matka jatkuu. No niin, me ollaan nyt saatu talkoot päätökseen ja taisin unohtaa mainita tuossa aikaisemmin, että meitä on 3 ollut siis tänään talkoilemassa. Eli tämä roskasaalis, minkä kohta näytän, niin se on 3 hengen voimin kerätty, mutta näytän tästä ensin tämmöistä kaunista syksyistä luontoa. Ja näytetään sen verran, hei tuosta nyt mainos niin täältä talkookaverin selkäpuolelta. Eli tässä on meidän mahtava ryhmä, Malmin seutu siistiksi roskista. Ja täällä myöskin näkyy toisen talkookaverin. Mulla oli niin likainen liivi, että se on pesussa, niin mutta tuommoista ryhmää Facebookissa niin mainostamme, koska sen puitteissa olemme paljon tätä työtä
tehneet. Ja tässä olisi nyt sitten meidän tämän päivän roskasaalis ja mistä aloitetaan. Siellä on ihan hirveä määrä muovia oli, mitä kerättiin. Oli tämmöistä niinku kelmumaista, sellaista niinku, mitä käytetään sillä niinku jonkun lavojen pakkaamisen sellaista, niinku muovi, eli tällaista, mitä mä yritän selittää, että sellaista tällaista, kun tässä tätä tarkoitan. Tällaista on koko tämä säkki täynnä tämmöistä. Eli tuolta teollisuusalueelta on varmaan sitten jollain tavalla karannut niitä. Ja sitten sama juttu tää. Joo, tämmöistä vanhaa tällaista paksua muovia, sitten tätä nartsaa. Sitten tätä löytyi metsästä todella paljon tämmöistä Kespet Oyn eristystekniikkaa vuodesta 1977, ihan heidän firman toi teippirulla, että sinne vaan terveisiä ja tervetuloa mukaan talkoisiin korjaamaan aiheutettuja vahinkoja. No, sitten on kaikkea sekalaista roskaa. Sitten on tämmöinen kummallinen purkki. No niin, katkesi tuossa vähän, mutta olin siis näyttämässä, että talkookaveri löysi tämmöisen niin kuin säilykepurkki tämä olisi, mutta tämä on jostain syystä tälleen niin kuin näin teipattu. Ja tästä päällä on niin kuin reikä tuossa, eli tämä ei ole kiinni tämä kansi. Että mitähän ihmeen tarkoitusta varten tämmöinenkin on tuolla maastossa mahtanut olla, emme tiedä. Sitten on lasia, metallia. Ja sitten tämä pikeäpaita, mikä tuolta maastosta löytyi, niin molemmista hihoista kasvaa puolukkaa jo. Tämä ei ihan lähivuosilta ole tämä puolukkaa kasvava paita. Niin tämmöiset setit olisi tältä kerralta ja tuossa on valtava määrä noukittua roskaa. Tuossa on ihan valtava määrä. Sen lisäksi tuolla on isoa muovia, mutta sitten siellä on niinku pientä. Eli jokainen tämmöinen pienikin niinku muovinpalanen, mikä on bongattu tuolta metsästä, niin on pitänyt niitä erikseen noukkia. Ja hirmuinen työ on ollut näissä kyllä tänään. Mutta nyt me lähdetään viemään näitä pois ja vielä vähän kuvaa. Eli tämä oli tosiaan nyt sama alue, missä me oltiin pari viikkoa sitten ja edelleenkin näin paljon löytyi, kun mentiin tästä eteenpäin, niin aika sanattomaksi vetää. Et ei tarvitse kyllä hetkeäkään kuvitella, että meillä on mitenkään niin kuin puhdas suomalainen kaupunkiluonto. Et se voi näyttää siltä, mutta jos meet metsään, mitä se olikaan, jos metsään haluat mennä nyt, niin joku voi yllättyä, me ei yllätytty. Me tiedettiin, että on tätä ja sitä varten tultiinkin näitä pois tuolta hakemaan, mutta ei sen kummempia. Hei, ota kanava tilaukseen ja näin teet sitten meidän työtä näkyväksi ja tuot sille näkyvyyttä tuolla somen algoritmeissa ja autat niin kuin muitakin ihmisiä huomaamaan ja löytämään tämän aiheen, niin emme itsellemme tätä kuitenkaan tee, vaan yhteiseksi hyväksi, tilaa, tykkää, jaa, kommentoi, pistä kellonkuvakkeesta ilmoitukset päälle, tee kaikkia juttuja ja me jatketaan taas ensi videolla, niin kiitos kun olit mukana ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin Roskaprinsessa kavereineen kiittää ja kuittaa. Moikka moi!